What's up? Okay. Sitten hienoa, kun on rockibändejä. Ihan mahtavaa. Mikä on homman nimi? Miten tää tänään on jo niinku pysähtynyt ja bugannut? Kuuleeko siitä Heikin tiedä? Reija Väre, joka on meidän kanssa tekemässä tätä showta ja sitä koreografiaa siihen, niin se on ohjannut sillä tosi hienolla tavalla meitä ja rohkaissut meitä itse, että ollaan saatu etsiä itse tämmösen tietty juttu, mikä sopii meille, mikä tuntuu meistä hyvältä. Ja siisti kolmo, sieltä on oppinut itsekin tosi paljon juttuja, mitä mä tuun varmasti käyttää myöhemmin. Et välillä riittää, että on paikallaan ja käyttää keho siinä, että ei aina tarvitse riehu ihan täysin, mikä on mulla ollut keikalla semmoinen, niin kuin, joo, keikalle ja sitten hyppiä riehu ihan täysin. Et. Meillä on tänään aiheena. Cyan Kicks. How long can one go? Go. Mikä? Arsal. Rehe Arsal. Jos sä mokaat sen jotenkin ja se menee niin samassa, niin kuin se on makea juttu. Tiesin, että mä tuun soittamaan ilman rumpuja siellä monta, niin kuin monet treenit. Tietysti kun mä istun koko esityksen ajan, niin mun homma ei ole niin kuin vaikea. Niin, tavallaan mulle se on ollut helppoa. Se on ollut tosi hauskaa. Mä odotin, että se olisi ollut jotenkin niin kuin kauhean tylsää tai jotenkin, mutta kyllä siinä joutuu sit silti, vaikka mä istun koko esityksen ajan, niin miettimään niin kuin asioita ja niin kuin miettimään sitä koreografiaa, niin se on hauskaa. Joo, kyllä tää vielä tulee olemaan next level siihen, Yrikka videon verran. Eurovision Song Contest fans. Miten me mennään? Tuu isän puolelle. Metsä reunaan. Mehän mä. Aattomainen rumpalla. Voisiko jopa silleen? Mistä hän nyt sanois? Tilannehan on meille tosi uusi sinänsä, että tähän asti meillä on ollut tosi pieni tiimi ja tosi paljon asioita ollaan hoidettu itse niin kuin musiikkivideoissa ja live-keikoissa. Se tuntuu vaikealta välillä niin kuin luottaa ulkopuolisiin niin paljon kuin tässä joutuu tai saa luottaa. Ehkä enemmänkin saa. Tarvisi Pietari uudet pellit. Joo, Veijo Childian siellä Childianilla, niin olisiko mitään? Noita asioita, mistä pidetään huolta tuolla, niin ei mieti edes tommosia asioita. Ja sitten kun yhtäkkiä joku tekee jonkun asian sun puolesta, niin totta kai ihan niin kuin tosi kiitollisena siinä silloin aina ihan ihmeissään siellä homoollisena seisoi siellä ylelläkin. Niin kuin, että aina tääkin on hoidettu ja tänne joku tuo ruokaa ja kiitos kaikille vaan kiitollisena. Okei, mä käyn nyt läpi tän teille. Näkyykö sieltä jotain? Näkyy monta ihmistä. Minua. Niin. Joo, niin katsotaan, ja tästä pystyy sitten levittämään sen. No, kas näin. Näin. Vähän ehkä tonne vielä. On se maukkoa lähettävä kyllä. You are. Ja mä yritän hoitaa niin, you että... Mikä tää on tää? Mä vuokraan. Niin, lempinimet on. Niin, jos mä sanoin, että yksi lempinimi on... Mun lempinimi on saaristolaisnappi. Mä oon muun muassa Pietarin puhelimessa saaristolaisnappi. Niin ne kävi ostaa noit nappeja. Ostaa yhtiötä. Toimitusjohtaja Reijonen. Niin, onko, että jos on ihan yksin ja hallituksen jäsenet kaksi yhdessä tai yksi kukin yksin tai jotain tämmöistä? Yritystä perustetaan tässä parhaillaan. Ja sitten? Niin vitu pienellä präntätyö teidän sitä. Okei, tarvittava määrä. Mä oon niin maalle. Elikkä pitääkö mun jonnekin nettisivulla mennä tässä? Kyllä. No kertokaa se nettisivulla. Sä on sanottu tässä nyt aika helvetin monta. Mä tiedän, että mä oon ajatuksissa, niin mä en kuuntele, vaikka mä näytän. Valtaistuin on minun. Ei. Ihan oikeesti Cyan Kicks. Okei. Okay. Pitäisikö meidän kilistellä? No pitäisä meidän. Tonille terveiset sitten, että tässä nyt avattiin ihan omiin. Kuulun mitä? No niin, julistan tämän... Firman perustetuksi. Firman perustetuksi. Kiitos herra toimitusjohtaja. Olkaa hyvä. Voi kiitos. Voi kiitos. Minä tarjoan tämän lasillisen. Herra toimitusjohtaja Reijonen ja varatoimitusjohtaja. Ei kun toimitusjohtaja Sijainen. Toimitusjohtaja Sijainen, Erkkilä. Erkki Heimo. Ei kato, täällä meillä ei niin antaa tässä samppaneroiskoa. se oli ihan kodon. Onnittelut. Onnittelut firmasta. Onnittelut.
Puhe. Ahaa, okei. Okay. Onko toimitusjohtajan puhe, vai hallituksen tulevan jäsenen? Vai toimitusjohtajan sijainen? Hallituksen tulevan jäsenen puhe. Saaristulaisen puhe. Eli, hienoa nyt, että me ollaan koottu tänne kokoonnuttu yhteen ja perustettiin tosiaan tämä firma. Ja mä oon hirveän ylpeä, että toimitusjohtajan pysty on nyt teidän. Kiitos. Luottoa löytyy, mä tiedän, että sä pystyt tähän. Kiitos. Ja myöskin toimitusjohtajan sijainen, että kun herra toimitusjohtaja on jostain sitä estynyt, niin pystyt. No niin, mä voin pitää puheen. En ole koskaan pitänyt puhetta, enkä pidä. Näin. Lupaan, että en kavalla teitä. Lupaan. Yes. Cyan Kicks Oy. Cyan Kicks Oy. Okei, mä oon siis yrittänyt meidän UMK-showta treenaa täällä, vaikka se tarvisi siis ison salin. Mutta sillä pitää mennä, mitä tällä hetkellä on, niin niillä on kerran näyttänyt, mitä nappia kuuluu painaa. Ja kun mä tuun tänne, niin mä oon silleen, mikä oli, kun täällä on miljoona nappia. Halo, no niin, ai, nyt kuuluu. Mä unohdin kokonaan koreografian. Sitä ei halua mukaan. Et sit voi sit oman jännityksensä myös se, että ne asennot on sellaisia, mitkä ei välttämättä oo ihan oikeita lauluasentoja, missä oikeesti se äänentuotto on helppoa. Et silleen. Mutta treenaamalla oppii yllättäviäkin asioita, niin tässä on aikaa. Alus tuntui vähän siltä, että tahti on liian hidas. Ja kun meitä oli peloteltu siitä, että tässä rupeaa tapahtumaan sit tosi kovalla sykkeellä. Ja sitten me mietittiin, että mikä tämä nyt on, että meillä on viikko. Saattaa olla, että käydään kerran Ylellä ja palaveerataan ja tällainen. Mutta sitten kun se yhtäkkiä, se oli oikeastaan tämän biisin julkistuksen jälkeen, niin nythän on sitten alkanut, että meillä on jatkuvasti haastatteluja. Ja käydään paljon live-treeneissä ja puvustuksessa, sovituksissa. Mä haluat sä oikeasti? En mä halua. Hei särrypyörää. Wow. No niin, mä vielä. BPS-matsko on täynnä vaan sitä, kun mä potkivas Pietari. Siis todellakin te teette noin. Ei se, joten ei tarvi olla ton nopeampi, se ei tarvi. Voi seivästää sitä. Ai, ai! Ai, ai! Studiolla. Ai. Mä rellästin tän kaa, niin meni heti paskas. No niin. No ei muuta kuin kynsilakkaa päällä vaan. No niin, porilaisten marssi. Vitsi, mä oon ihan rakastunut tähän vehkeeseen. Hyvä. Tunnet, että sieltä tulee sitä höyryä. Joo, nyt tuli kyllä. Nyt tuli paljon paremmin. Sompero päähän vaan. Joo, nimenomaan. Nyt lähtee. Että kun tässä on niin paksut kielet, niin... Kun suoraan on tottunut jollain 8-kieliset. Satellite. Flood, hurricane, muistihan se. Molli, se on sitä alkuu. Olisi kyllä taitava kaveri, kun tuollain 5-minuuttinen keikka ottaa kitaran haltuun. No, pakko se on. Ja. Jonkun ne nääkin duunit on tehty. Sitten toisella kierrolla siinä... Asduurista. Istumisen. Rakkaan! Yes. Istuu puoli ympärässä. Kuvat antaa nyt. Ei. Tässä on aika hyvin ennusmerkki. Me nähtiin yksi päivä tuossa Pahilassa kettu. Niin nähtiin. Nyt on hurrikaani. Ja se kettu tuli vielä siellä, että me ajettiin liikenneympyrään, niin se kettu tuli siihen. Se meni niin kuin, siinä ei ollut juurikaan liikennettä muuta kuin meidän kaksi autoa. Ja se kettu tuli siihen liikenneympyrään, siihen keskustaan. Siinä oli siinä liikenneympyrän keskustassa oli joku sellainen kivimuodostelma, niin se tuli siihen kiven päälle. Ja sitten se lähti meidän. Mä olin ihan virkistynyt. Meidän toteen vielä. Hienoa, kun olitte. No, parhaan yhdessä. Onko sinusta niin yritti tunkeen vielä?
Liittyykö tähän joku tarina tähän puuharkkaan? Ei varmasti. Ei, niillähän se tietää. Ei varmasti. Aloitetaan mielellään. Muistakaa, että tussi on myrkyllistä kuule. Se menee ihan läpi kuule. Ai. En ota mitään vastuuta taas tästäkään. Hei, onko jollain puhelimessa se video?